Ja tarina jatkuu. Seuraavan kappaleen nimi on Tyttölasten avioliitto Norjassa ja Euroopassa. Tapasin itse Trammenista kotoisin olevan alaikäisen norjalaissyntyisen tytön, joka naitettiin Pakistanissa Kashmirissa kesällä 1993. Koska tärkeimmät historialliset lähteet kertovat, että Muhammed meni naimisiin Aissan kanssa tämän ollessa 9 vuoden ikäinen, 3 vuoden kihlauksen jälkeen, näemme nyt tyttölasten avioliittoja ympäri Euroopan. Norjassa on kuitenkin annettu vain yksi langettava tuomio, kun Oslossa näytettiin toteen, että imaami oli toimittanut asunnossa 13-vuotiaan tytön ja tämän aikuisen serkun välisen uskonnollisen vihkimisen. Jotta tyttö ei myöhemmin pystyisi tunnistamaan rikollista imaamia, tämä suoritti koko vihkitoimituksen oven takana seisten. Poliisi kertoi minulle, tämä temppu oli poliisin mukaan tuttu monista yhteyksistä Östlandetin alueella. Malmöstä kerrotaan, että monta sataa peruskoulua käyvää tyttöä on naitettu ja että se on niin tavallista, että oppilastoverit eivät enää ihmettele, kun tyttö palaa kesälomalta vihkisormus sormessaan. Rosengårdin koulun opettaja kertoo, että niiden 16 vuoden aikana, kun hän on opettanut koulussa, hänellä on ollut yli 100 naitettua tyttöä. Hän ei ole kertaakaan pystynyt estämään avioliittoa, mutta lisää, että hän on pystynyt viivyttämään avioliittoa niin, että lapset käyvät ainakin 9. luokan loppuun. Saksasta kerrotaan, että yksi 3 viranomaisten tietoon tulevasta pakkoavioliitosta solmitaan alaikäisen tytön kanssa. Iso-Britanniasta raportoidaan samanlaisesta kehityksestä ja siellä on nuorin morsian ollut 5-vuotias. Tämä oikeastikin, niin nämä iät niin on aika tämmöisiä, että ei niin kuin ymmärrä. Ei ymmärrä niin kuin niitä, jotka hyväksyy, eikä niitä, jotka menevät, näitä miehiä, jotka menevät naimisiin näiden 5-vuotiaiden kanssa. Niinpä ei ole ihme, että Korani määrittelee avioerosäännöt tytöille, joilla ei ole vielä kuukautisia, siis tytöille, jotka on naitettu ennen puberteetti-ikää. Säe kuuluu näin. Teidän vaimonne määräaika, jos hän on lakannut odottamasta kuukautisiaan tai jos hänellä ei vielä ole ollut kuukautisia, on 3 kuukautta, jos te epäilette, että hän saattaisi olla raskaana. Kun 8 vuotta sitten esitin tämän TV2 keskusteluohjelmassa, jossa oli mukana Rapidan moskeijan johtaja, aiemmin mainittu Basim Gözlem, sain vastaukseksi, että en ollut lukenut Korania oikein. Minua käskettiin lukemaan alkuperäisteksti arabian kielellä ja sieltä en löytänyt tätä säettä. No, pyysin norjalais-arabialaista Walid al-Gubaisia tarkistamaan Gözlemin väitteen. Hän vahvisti, että se, minkä olin lukenut norjankielisestä Koranista, oli juuri samansisältöinen arabiankielisen originaalin kanssa. Kuuluu tietysti asiaan, että kun Muhammed parhaana esikuvana meni naimisiin 9-vuotiaan kanssa, täytyy asettaa säädöksiä tyttöjen avioerolle. Olemmehan nähneet paikoitellen esimerkkejä siitä, miten Muhammedin elämä kuvastuu Koranin teksteissä. Koska tarinalla Muhammedin avioitumisesta Aissan kanssa on niin vakavia seuraamuksia yksilölle yhteiskunnassamme nykypäivänä, on syytä kertoa se tässä. Kaiken sanotaan alkanen siitä, kun Muhammed 51-vuotiaana näki unen samana vuonna, jona Khadija, Muhammedin ensimmäinen vaimo, kuoli. Muhammed näki miehen, joka kantoi käsissään jotakin silkkiin peitettyä. Miehen kerrotaan sanoneen, tässä on vaimosi, joten ota hänet peitteensä pois. Peitteen alla oli 6-vuotias Aissa. Muhammed sanoi itselleen, jos tämä on Jumalan tahto, niin hän tulee toteuttamaan sen. Jonkin ajan kuluttua Muhammed näki unen uudestaan, mutta hieman erilaisena. Tällä kertaa enkeli kantoi samaa nyyttiä ja nyt Muhammed pyysi enkeliä siirtämään silkin sivuun. Taas alla makasi Aissa ja taas Muhammed sanoi, jos tämä on Jumalan tahto, niin hän tulee toteuttamaan sen. Näiden unien jälkeen eräs nainen käveli Muhammedin luo ja ehdotti, että Muhammed menisi naimisiin Aissan kanssa. Aissa kihlattiin profeetan kanssa ja Aissa kertoo, mitä tapahtui 3 vuotta myöhemmin.
Allahin sanansaattaja tuli talomme. Äitini tuli luokseni, kun keinun kahden oksan varassa asetetussa keinussa. Lastenhoitaja Jumalma pesi kasvoni vedellä ja alkoi viedä minua talolle. Oven suussa hän pysähtyi niin, että ehdin vetää henkeä. Minut vietiin sisään ja Allahin lähettiläs istui sängyllä talossamme. Äitini sai minut istumaan profeetan syliin ja sanoi minulle, että ne, jotka istuivat ympärillä, olivat sukulaisiani ja että Allah siunasi heidät minun kanssani ja minut heidän kanssaan. Sen jälkeen ihmiset nousivat lähtivät huoneesta. Allahin lähettiläs pani avioliiton täytäntöön minun kanssani kotonani, kun olin 9-vuotias. Ei kamelia eikä lammasta uhrattu minun vuokseni. Feminismin esitaistelijoita. Kysymysmerkkiperästös. Feministien esitaistelijoita. Usein käytetään kahta argumenttia, kun islam halutaan esittää naisasiassa myönteisessä valossa. Muhammed lopetti käytännön, jossa tyttölapsi haudattiin elävänä, kun saattoi voimaan naisten lakiin perustuvan perintöoikeuden. Monien asiantuntijoiden mielestä on suuresti liioiteltua väittää, että tyttölasten hautaaminen elävänä olisi ollut laajalle levinnyt käytäntö. Väitteeseen liittyy looginen puute. Jos tapa olisi ollut yleisesti käytössä, se olisi tarkoittanut, että Arabian niemimaan heimot olisivat tietoisesti tuhonneet oman tulevan olemassaolonsa edellytykset. Se olisi vähentynyt heidän lukumääränsä. Sotaisessa heimokulttuurissa, joka oli siihen aikaan tyypillistä Arabian niemimaalla, on sitä paitsi elintärkeää tuottaa uusia sotureita. Sen tähden väitteellä yritetään mielestäni ennen kaikkea esittää Muhammed humaanissa valossa. Kun puhutaan naisten perintöoikeudesta, on kiinnitettävä huomio Koranin suuraan 4. säkeeseen 11. mikä pykälä toi onkaan. Naisen perintöosuus on puolet veljen perintöosuuden määrästä ja tämä oikeus on voimassa ikuisesti. Meidän aikanamme tätä ei mitenkään voi pitää kovin oikeudenmukaisena. Naisen perintöosuutta on perusteltu sillä, että kun nainen naitetaan, hän saa morsiuslahjan, joka maksetaan hänelle, ja että miehellä on velvollisuus elättää vaimo. Tässäkään ei näy erityistä feminismiä sellaisena kuin me ymmärrämme sen lännessä. Bushra Ishaqin esimerkki Muhammedin ensimmäisestä vaimosta Khadijasta ei sekään vakuuta todisteena islamin feministisistä kasvoista. Khadija oli rikas, liikenäinen ja leski. Kun hän kosi itseään huomattavasti nuorempaa työntekijänsä 25-vuotiaasta Muhammedia vuonna 595. Voiko tästä vetää sen johtopäätöksen, että musliminaisille annettiin itsenäisyys ja riippumattomuus? Avioliitto solmittiin 15 vuotta ennen Muhammedin oletettua ensimmäistä ilmestystä ja niinpä väitteeltä putoaa tosiasiallinen pohja. Asiahan oli pikemminkin päinvastoin. Voidaan hyvällä syyllä väittää, että Khadija on todiste siitä, että naisilla oli suurempi vapaus ennen Muhammedin islamia. Täytyy harjoittaa aivan erityistä ajatusvoimistelua välttyäkseen huomaamatta, että islam on perusteeltaan antifeministinen ja että islam on tärkein syy siihen musliminaisten alistamiseen, jota näemme ympäri maailmaa, myös omassa lähiympäristössämme. Islam asettaa naisen juridisesti miehen alapuolelle ikuisiksi ajoiksi sarjan mukaisesti. Toisin sanoen, jos islam vapauttaa naiset, miksi sitä vapauttamista ei ole kuulunut? Siksi en ole yllättynyt, kun aikaisemmin sarjatuomarina toiminut Ahmed Akkari kertoo sarjaan perustuvasta naisten alistamisesta islamin dominoivassa yhteisössä Tanskassa. Hän kertoo monista tapauksista, muun muassa naisesta, joka halusi eroon, koska hänen miehensä oli uskoton. Hän ei pystynyt todistamaan väitettään ja Akkari kieltäytyi myöntämästä hänelle eroa. Kysymyksessä oli kuitenkin nainen, joka ei luovuttanut ensimmäisen vastoinkäymisen kohdalla. Hän shoppaili siellä täällä tanskalaisen sarjatuomarin luona ja 7 kielteisen päätöksen jälkeen hän onnisti 8. luona. Kun tämä kantautui muiden 7 korviin, nousi suuri häly. Tuomio saattoi antaa vaikutelman, että yksi Jumalan tuomareista oli mielenvikainen ja ristiriitainen.
Imamit ratkaisivat asian ilmoittamalla, että kahdeksas imami oli lahkolainen ja kenenkään tämän imamin piirin ulkopuolisen ei pitäisi hyväksyä eroa. Nainen oli näin ollen pakotettu jäämään islamilaisen avioliittoon. Vaihtoehtona oli täydellinen eristäminen omasta yhteisöstä. Aiemmin mainittu 18-vuotias norjalainen nainen pakeni mieluummin ulkomaille välttääkseen piinallisen eristämisen. Entä jos eroa hakenut nainen olisi ollut naimissa virallisesti Tanskan lakien mukaan? Siitä ei olisi akkarin mukaan ollut tapua. Mikäli nainen olisi pitänyt tanskalaista oikeutta parempana kuin islamilaista, häntä olisi pidetty uskostaan luopuneena, mistä puolestaan perinteisesti seuraa kuoleman tuomio. Tuomioita ei tietenkään olisi pantu täytäntöön, akkari jatkaa. Rangaistuksena olisi ollut eristäminen uskonnollisesta yhteisöstä. On paikallaan huomata, että tällaisessa tapauksessa nainen on vaarassa joutua kunniamurhan uhriksi. Näin kävi Anose Septikomalkholamille, lapsivaimolle Afganistanista, jonka aviomies tappoi Kristiansundissa 26. huhtikuuta 2002. Hän oli ottanut eron Norjan lain mukaan aviomiehen tahdon vastaisesti. Toinen sarjaan perustuva naista alistava piirre islamin hallitsemilla alueilla on moniavioisuus sekä Muhammedin esimerkin mukaisesti. Moskeijassa solmittuja avioliittoja ei luonnollisesti rekisteröidä viranomaisten ylläpitämään rekisteriin. Mahdollisesti vain yksi avioliitosta rekisteröidään. Entä jos nainen, joka on elänyt moniavioisessa suhteessa vuosikaudet, saa tietää, että mies jättää hänet? Säästöt, eläke, talo ja auto ovat usein vain miehen nimissä. Nainen ei voi edes oikeusteitse, koska avioliitto ei ole rekisteröity. Nainen ei voi edetä oikeusteitse, jos avioliitto ei ole rekisteröity. Seurauksena on, että nainen seisoo tyhjän päällä. Imamit eivät lopeta moniavioisuutta, koska se sotii vain Tanskan lakia, ei sarjalakia vastaan. Tässä on hyvä tuoda esiin norjalainen tilasto, joka näyttää erittäin suuren yksinhuoltajien osuuden somalinaisten keskuudessa Norjassa, missä myös tutkimaton määrä heistä jatkaa lasten synnyttämistä otettuaan Norjan lakien mukaisen avioeron. Toisessa versiossa naiset saavat lapsia olematta virallisesti naimisissa ja isä ilmoitetaan tuntemattomaksi. Melkein puolet somalinaisista on virallisesti yksinhuoltajia, mikä on 2,5 kertaa niin paljon kuin muissa maahanmuuttajaryhmissä ja väestössä yleensä. On vaikea tulkita tätä muuten kuin, että kyse on sarjan käytöstä Norjassa. Kun olen pitänyt esitelmiä eri puolilla Norjaa, työntekijät ovat vahvistaneet havainneensa tämän käytännön monissa muslimiryhmissä. Esimerkiksi Iso-Britanniassa muslimeilla on arviolta 20 000 moniavioista avioliittoa. Norjasta ei ole mitään arviota. Akkarin kuvaukset siitä, kuinka imamit kontrolloivat etenkin tyttöjä ja naisia, mutta myös kokonaisia perheitä, herättävät ajatuksia ja vahvistavat käsitystä siitä, kuinka islamin pitkä käsi estää yksittäisen henkilön vapauden ja integroitumisen, ja siksi laitan tähän pitkän lainauksen akkarilta, joka kertoo roolistaan imamina näin. Olin keton sielun paimen, välittäjä konflikteissa, neuvoja sosiaaliasioissa, psykologi, juristi, asianajaja ja tuomari, akkar kertoo seuraavassa yksityiskohtaisesti millainen vaikutus hänellä ja hänen laillisillaan on yhteisössä. Se tarkoittaa, että minä ja moni muukin uskonnollinen johtaja käytännössä päätimme monista pienistä ja suurista ratkaisuista sadoissa perheissä pelkästään Aarhusissa. Me määräsimme suurin piirtein kaiken. Me sanoimme, mihin koulun lasten piti mennä, annettiinko heille lupa mennä juhliin, saiko vaimo lukea lehteä, voiko perhe lainata rahaa uuteen autoon, voiko mies toivottaa hyvää joulua työkaverilleen ja paljon muutakin. Neuvoa etsivät muslimit tulivat usein niin riippuvaiseksi imameista, että toimimme tärkeinä urkinta-asemina pienelle uskonnolliselle eliitille. Minä ja kollegani välitimme heille tietoja, ja jos he kuulivat tai näkivät muslimiyhteisössä jotakin, joka heidän mielestään saattoi sotia sarjalakia ja islamin henkiä vastaan, he ottivat välittömästi puhelimen taskustaan.
Heidän katseensa lepäsi erityisen raskaasti nuorten päällä. Kaikkien yhteisenä tehtävänä oli näiden hauraiden sielujen suojeleminen tanskalaisen yhteiskunnan turmellukselta. Käytännössä tämä tarkoitti, että monien muslimiperheiden tytöt eivät voineet suhtautua ystävällisesti poikiin ilman, että heitä epäiltiin ja heistä tehtiin ilmoitus. He eivät myöskään saaneet itse päättää, halusivatko he pukeutua uskonnollisesti tai saivatko he tavata kavereitaan ilman luotettavia aikuisten läsnäoloa. Pojille oli periaatteessa samat säännöt ja normit. Niitä ei kuitenkaan noudatettu yhtä jyrkästi. Jos pojilla oli tyttöystäviä, sitä katsottiin sormien läpi. Jos pojat näyttäytyivät julkisesti tyttöystäviensä kanssa, sen piti tapahtua kaukana ketosta niin, etteivät he päässeet käytöksellään turmelemaan muitakin. Puhtaat silmät olivat kaikkialla, ja jos ne näkivät jotakin, mihin saattoi liittyä islamin sääntöjen rikkomista, niin minulle tai muille imameille soitettiin. Sen jälkeen otimme yhteyttä vanhempiin ja puhuimme hyvin vakavaan sävyyn. Tavallisesti se tepsi, koska vanhemmat luottivat siihen, että he auttoivat lapsiaan opastamalla heitä kunniaan ja puhtauteen, mihin imamit aina vetosivat. Ellei suora kehotus auttanut, menimme tuon uppiniskaisen henkilön tuttujen luo ja kehoitimme heitä ojentamaan häntä ja mahdollisesti eristämään hänet, kunnes hän tulisi toisiin ajatuksiin. Tarkoitus oli tietysti auttaa kirouksen alainen takaisin Jumalan oikealle tielle, mutta myös estää henkisen turmelluksen leviäminen. Sellaiselle, joka elää pienessä etnisessä yhteisössä ilman enempiä yhteyksiä ryhmän ulkopuolelle, voi tällaisella toimenpiteellä olla valtava vaikutus. Siksi useimmiten kaikkein paatuneenkin taipuu lopulta. Koko tämä islamilainen holhoaminen vahvisti eristäytymistä tanskalaisesta yhteiskunnasta, mitä jo koulussakin ja moskeijoissa tuettiin, sekä nuoria että aikuisia estettiin aivan järjestelmällisesti integroitumasta tanskalaiseen yhteiskuntaan. Kun lisäksi tiedetään, että rikoksista väkivalta mukaan lukien ilmoitetaan viranomaisille ani harvoin näissä yhteisöissä, voi jokainen yrittää kuvitella, millaisissa olosuhteissa kaikkein alistettuimmat ja suojattomimmat tytöt ja naiset tässä järjestelmässä joutuvat elämään. Esimerkiksi lapsivaimot, kuten Oslon tapauksessa, jossa yhteisö ei hälyttänyt apua, vaan tyttö itse lopulta pyysi apua koulun henkilökunnalta. Sama malli toistuu Ruotsin poliisin raportissa Rosengårdin tapaisilta alueilta. Yhteisön sisällä pidetään yhtä. Ajatuksena on, että poliisin sekoittaminen asiaan on sama kuin kutsuisi vihollisen sotilaita omaan leiriin, jossa he saattavat aiheuttaa suurta vahinkoa, kuten Akkari asian näkee. Veljeskunta kalistelee islamin sapeleita. On seuraavan kappaleen nimi. Nykyään ei kuitenkaan tarvitse mennä humanistin näkökulmasta kovien ja tunteiltaan tylsistyneiden miesten luo löytääkseen ne, jotka yrittävät kiihkeästi säilyttää Muhammedin naiskuvan. Voimme mennä pienelle pikavisitille Jemenin pääkaupunkiin Sanaan maaliskuussa 2010, jossa mustiin pukeutuneet naiset kasvot peittävän nikabin takana osoittavat mieltään parlamenttitalon edessä. Syynä on poliitikkojen pöydällä oleva lakiehdotus, joka nostaisi avioitumisiän 17 vuoteen. Laki avioitumisiästä kumottiin vuonna 1999, siis oli täysin vapaus naittaa tyttölapsi iästä riippumatta. Parlamentin ulkopuolella olleet naiset tekivät tuona päivänä asiansa täysin selväksi. On islamin vastaista asettaa minimi-ikä avioitumiselle, sanoi yksi mielenosoittajista, joka oli Imaan yliopiston sihteeri. Muut naiset tyytyivät kohottamaan käsissään lakia, Korania, protestina ja todisteena. Mielenosoituksessa ei ollut mitään ainutlaatuista. Olen itse nähnyt vastaavanlaisia tapauksia Pakistanissa, Islamabadissa ja Lahoressa. Olemme myös nähneet mielenosoituksen toisensa perään Euroopan pääkaupungissa, olipa kyseessä Kööpenhamina, Lontoon, Bryssel tai Pariisi. Niissä mustapukuiset naiset kasvot nikabilla peitettynä ylistävät sarjalakia, jonka he haluaisivat käyttöön myös eurooppalaisessa kotimaassaan. Voin tietenkin muistuttaa siitä, että aikaisemmin historiassa omat tunnetuimmat naisasianaisemme, kuten Camilla Collett ja brittiläiset
suffragetit eivät nauttineet erityisen suurta kunnioitusta ylhäisten naisten keskuudessa, jotka väittivät viihtyvänsä paremmin kuin hyvin alistetussa asemassaan ja perustelivat usein näkemystään uskonnollisilla teksteillä papiston tuki takanaan. Tukholman syndrooman pulpahtaminen mieleen on hyvin luonnollista. On myös mainittava eräs aivan viimeaikaisen aikainen tapahtuma, kun YK:n naiskomissio vuonna 2013 teki ehdotuksen naisiin kohdistuvan väkivallan lopettamisesta, tuli Egyptin muslimiveljeskunta silloin hallitusvallassa kovalla metelillä kansainväliseen tietoisuuteen. Ehdotus loukkaa sarjan periaatteita, todettiin. Ehdotuksen artikla ovat ristiriidassa islamin vakiintuneiden periaatteiden kanssa. Ne vievät pohjan islamin etiikalta ja murtavat perheen. Egyptin perustuslain mukaisen tärkeimmän peruskiven yhteiskunnassa sanottiin. Jos ehdotus hyväksytään, se on viimeinen askel muslimimaiden henkisessä ja kulttuurisessa valloittamisessa, sanottiin veljeskunnasta myös. Sellaisia ehdotuksen kohtia, joita veljeskunta toi esiin, olivat muun muassa avioitumisiän nosto, nuorison ehkäisy, välineet, naisten oikeus ilmoittaa aviomiehen avioliitossa suorittama raiskaus, miesten ja naisten yhtäläinen perintöoikeus, samat oikeudet avioliitossa, musliminaisten oikeus mennä naimisiin ei-muslimin kanssa ja moniavioisuuden ja morsiuslahjan poistaminen. Niin ikään ehdotuksessa haluttiin poistaa miehen yksin oikeus päättää perheen raha-asioista. Myönteistä vastaanottoa ei myöskään saanut ehdotus poistaa miehen yksipuolinen oikeus helppoon avioeroon, tai että miehet ja naiset olisivat tasavertaisia avioero-oikeudenkäynnissä, tai että yhteinen omaisuus jaettaisiin tasaan. YK:n naiskomissio halusi lisäksi kumota miesten aseman naisten edunvalvojina. Naisen tulee itse saada päättää, haluaako hän lähteä matkalle, haluaako hän työpaikan kodin ulkopuolelta ja haluaako hän käyttää ehkäisyä, ehdotuksessa sanottiin. Veljeskunta päätti tähän tapaan. Tämä vie yhteiskuntaa taaksepäin. Ei islamilaisen tietämättömyyden aikaan, siis siihen, mitä oppineet kutsuvat pakanalliseksi ajaksi. Veljeskunta vetosi muun muassa maailman arvostetumpaan islamilaisen yliopistoon, Kairon al-Azhariin, jotta tämä selvittäisi YK:lle selkeästi islamilaisen näkökulman. Oikeutetusti voidaan sanoa, että Ayaan Hirsi Alilla oli vahva tuki väitteelleen, kun hän totesi amerikkalaisten lehtimiesten ja toimittajien pääkallopaikalla National Press Clubilla, juuri tämä naisten alistamisen pakkomielet tekee islamista niin yksinkertaisen ja islamin agentit Riadista Teheraniin, Islamabadista Kairoon tietävät, että jokainen parannus naisen elämään johtaa islamin häviämiseen ja miesten vallan menettämiseen. Juuri tästä syystä he haluavat esimerkiksi kahlet ja naiset kotiin. Tämä on myös se syy, miksi he vihaavat länttä. Ehkäpä meidän pitäisi odottaa Bussa Ishaqin dokumentoitua tutkielmaa naisten vapauttamiseksi toteutetusta projektista. Et nyt mä taas lopetan, pidän taukoa. Seuraava nimi on Naismanifesti, mutta sen mä luin sitten seuraavalla kerralla. Moi moi!